Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö on hyväksytty ja Laukan ottaa kiiritykseen 8 Vaasa Sund ja joukon viimeiseksi johtoon avaa numero 1 Devil's Melody. Ulkopuolelle tulee 2 Phantom Babar. Sitten kolmantena kohti kaaretta 4 International Diva. Neljäntenä 5 Jamanja. Tästä seuraavana sisärtaa pitkin 9 Passion Dream. Nyt laukkaa numero 1 Devil's Melody johtopaikalta. Suosikkia viedään, näin kakkonen Phantom Babar siirtyy vetotöihin. Ja Passion Dream nyt siis sijalle 4. Sen takana sisärtaa pitkin 7 Alice in Flames. Toisella radalla 6 Memphis Mini. Tällä hetkellä 6. kun keulapaikalla porhaltaa kakkonen Phantom Babar. Ensimmäistä 500 metriä aikaan 18.0. Memphis Mini toista rataa eteenpäin. Takanaan 10 Cupido Birdland. Se onkin sisäradalla 6. hevosena näin ollen toisessa ulkona. Jatkaa nyt ravia kulkeva numero 1 Devil's Melody. Alun varovasti ottanut 11 Star Fotoravaa toista rataa pitkin porukan perällä ja muut saa kiinni myöskin lähtöön laukannut 8 Vaasa Sund. Nyt vaihtaa numero 10 Cupido Birdland 3. ulos ja sen perään 4. ulos 8 Vaasa Sund. Näin ollen 11 Star Foto on 5. ulkona. Avautuu etusuora, tai on avautunut jo numerolle 2 Phantom Babar, joka johtaa valjakon mitalla. Kilometrin väliaika on 19,5. Toista rataa hiljalleen eteenpäin 6 Memphis Mini. Johtavan takana on numero 4 International Diva. Toisessa ulkona 1 Devil's Melody, joka pääsi siis Laukan jälkeen hyvään paikkaan, mutta ei tällä hetkellä oikein pidä edellä menevän Memphis Minin selkää. Toista rataa 3. 10 Cupido Birdland, takanaan 8 Vaasa Sund. Sisärataa pitkin 3. tulee 5 Jamanja. Tämän takana 4 sisällä 9 Passion Dream. Sitten sisärataa 7 Alice in Flames ja toisella radalla 4. ulkona 8 Vaasa Sund. Talliportin ohitettuaan sai lisävirtaa myöskin 1 Devil's Melody, joka etenee takaisin siihen Memphis Minin perään toiseen ulos. 8 Vaasa Sund lähtee takaa 3. Väliaika 3. puolikkaalle on 17,5. Lähtöä johtaa numero 2 Phantom Babar. Sillä on 500 metriä matkaa maaliin. Rinnalla puolittain 6 Memphis Mini. 1 Devil's Melody toisessa ulkona. 3. jyskyttää 8 Vaasa Sund. Takaa 3. koettaa myöskin 7 Alice in Flames. 2 Phantom Babar pitää lähtöä komennossaan. Ulkopuolella on sinnikäs 6 Memphis Mini ja taistelee lähdön 1 voitosta. Johtavan takana 4 International Diva ja toisesta ulkoa 3. kun Memphis Mini laukkaa. Ja nyt laukkaa myöskin numero 1 Devil's Melody, joka juuri oli noussut 3. Näin on kenttä auki kärkisijojen suhteen. 2 Phantom Babar johtaa kyllä. Sen takaa kääntää toiselle 4 International Diva ja seuraa toisena. Ei saa otetta. Loppuun saakka vetää numero 2 Phantom Babar. Viimeinen 500, 16.0. Toinen